Joulu on taas, joulu on taas, Marjo on joulupukki. Hehehe, onkos täällä kilttejä lapsia? Ja tervetuloa jälleen tänne Mario Galaxy 2 pelailun pariin. Erittäin kiusallinen aloitus oli, en tiedä ollenkaan, että miksi noin tein, mutta viime osassa vedemme pilvikentän läpi, pilvigalaksin, ja vedemme se sittenkin kaikki tähden, mitä siitä oli saatavilla, että muistin väärin viime osassa, että jatkettaisiin tällä maal-galaksilla, mutta näyttää siltä, että mennään ensimmäisen maan bossiin tai jotain, mutta mennään tuosta ovesta sisään tähtiovista, kuinka paljon sinne tarvittu, oliko se 7, olisiko ollut. Starship Mario can no advance. Joten mennään ensimmäisen bossiin, joka on Bowser Jr.'s Fiery Flotilla. Erittäin eeppisen kuuloinen Galaxy. Mutta mitä täällä tapahtuu? Onko täällä... Ketä tää? Onko täällä Bowser vai Bowser Jr.? Sitä en tiedä, koska tää on Bowser Jr. kenttä. Haa! Gobblegots are Kimpeli! Erittäin... Mä lausun sen väärin, se on Aikin. Aikin, Akin, or Stomach Ache, niin se on Ache. Aikin, Gobblegots Aikin peli. On niin hienoa. Hei, mikä tää on tää... En mä tiedä, mutta... Mulla tuli jotenkin mieleen joku gourmet-reissi Kirbystä. En tiedä miksi, mutta tosta aloituksesta tuli jotenkin mun mielestä ehkä mieleen. Niin hienoa. En haussa... Ai, sä tippuisit sinne, voi harmin paikka. Siellä näkyy erittäin hienoa. Oi, kato, mä saan tähän näin nää... Hahahaha, minä kaukaan tasautettu, hohohoho. Ihanaa, ja siellä näkyy komettakolikko kans. Täytyy muistaa ottaa se matkan varrella mukaan, varotaan sitä tulijuutta, koska se on paha. Ja kuolle tyhmä pesäpallo pää. Ei olekaan enää puupää, hahahaa. Käytin sitä vitsiä jo, niin ei oo kauhean kiva käyttää sitä uudestaan, mutta tuolla ylhäällä taas on komettametalli. Kuulki tosta vähän tosta kimaltelua. No niin, päivää herra komettametalli. Oi, päivää. Tulit vähän huonoon paikkaan, kun sä kuolit heti, kun siihen tulit. Siellä näyttäisi olevan toi vipu. Aa, pesäpallomies, sinne menet sinä. Mä sinua kaipaa. Wow. Päästän eteenpäin, ihanaa. Tää ei oo kovin niinku badass musiikki niinku bossikenttänä. Tää on niinku iloinen. Iloinen musiikki tällaisen kenttä, että ei ehkä ihan mun mielestä sovi. Mutta kaipa se pelin tekee tätä paremmin. Ei olekaan tuolla mitään. Varotan hyvää. Siinä on kans tommonen hinttivideo, katsotaan mitä hintti sanoo. Ne. Puhu sille. Here's a tip, when you need to land on a tight space, just jump and spin. Vaan no en halua nähdä. Kyllä minä tiedän mitä zumpataan ja spinnataan. Senkin hinttivideo. No niin, herra komba. Kuole, ei missä se pe- no niin siitä sitten noin. Ui, siellä on tollanen. Hieno. Mikä skill jumpi. Jeeka, oi hieno planeetta. Ui, missä katos? Planeetta katos! Bowser Junior, tapoitko sen planeetan? Räjäytitkö sen planeetan? Senkin paha poika. Hello. Hihihi. Wahahaha, made it this far, huh? I won't need my dad's help to finish you off. I got a big surprise for you. Oh, Gobblegot! Dinner's on! Don't forget to protect your bellyache, boy cheese! Okei. Bowser Jr. sun täytyy kyllä hammata äänenmurros pian, kun... Vähän pelottavan kuulosta, eikä ollut kovin badassin kuulonen juttu. No niin, ui herrajumala, siinä on Gobblegot. Päivä. Mihinköhän mun täytyis iskeä tota? Mulla ei oo yhtään hajua, että mihin mun pitäis lyödä tota. Ehkä näin, ei noin. Niin, herra Gobblegot. Kyllä mä pelkään sua erittäin paljon. Oi. Saaks mä isketty? En saa isketty. Ui, se on Wiggleri. Noniin, ei missä, ei kun osusin. Jes, hyvä. Yeah. What you gonna do about it? Noniin. Sattuko vähän maha? Sattuko, hä? Mahtaa vähän sattu... Oi, jäin turpa kiinni! Ne. Tuuks alas ja tulet? Oi.
Oi, sinne menee. Noni, koska tulee. Siitä. Ei, perhana. Perhanan kapulkatti. Tuolla otan tuosta noista kolikkotalti tai jotain. Voinko mä vielä? Jes, sain siitä vielä. Ihanaa. Onks siellä enää yksi jäljellä? Siellä on ainakin yksi. Ai herra jumala. Okei, mun täytyy osua siihen yhteen. Älä tule kopukattiin. Älä sinne. Jes, hyvä. Joku vielä on yksi. Ai perhana. Ei. Se mä missä sen. Tulee tää tulossa. Missä sä? Mä en näy ylläkään. Mitä voi nyt. Mitä se on se ihme pallura? Palluraa! Hei pallura, korikko kato! Hyvä, sain se vielä. Mitä se on se pallura? Hei pallura! Pallura! No niin, se on siellä ihan hännässä. Voisin mennä saada näin, että houkutellaan sitten se toisesta. Jes, hyvä! Jes! Ja niin, sieltä tuli Saturnus. Se tuli vielä viimeinen kipu vatsaan kobulkatille. Se starpit talteen. Hyvä, nam. Kaikki hyvät. Otetaan. Grandstar. Jee, satin. Jättitähti. No poistetut tonneks, voitetut open up! Kobuska takin peliin! Kometa metalliin! You got some coins! Wow, look at that! You did it! You brought back a Grand Star! That's great! Now we can use the power of that Grand Star to travel to another world! We are one step closer to retrieving your special one, buddy. Throughout space and time to an unknown world we go. I'm jiggling just thinking about it. Ready, Captain? Kyllä olen valmis. Olen valmis matkustamaan uuteen onks se nyt universumi tai jotain? Ei se nyt galaksi voi olla, kun on yksittäisiä galakseja ja sit siellä on yksittäisiä kenttiä ja planeettoja ja sun muita, mut... Eiku niin, sanoks toi, että portal toi New Universe? Vai sanoks se vaan Portal to New World, en mä muista enää. Mulla on niin pieni muisti. Voi siinä on. Oli hangri luma sun niin nälkänen. Wow, take a look at that! We found an entirely new world! Looks like there should be a plenty of power stars here. Go ahead, we are all counting on you, Captain. Okei, meillä on paljon valinnanvaraa. Voitais mennä tähän kenttään. Puzzle Blank Galaxy. En tiedä, miksi mä lausun sen siihen, mutta se on niinku Galaxy, kyllä. Seuraava kenttä on... The Puzzling Picture Block! Oh no, noita miehiä. Voi noita miehiä. Niitä oli Super Mario 3D Landissäkin ja... Mä en tykkää niistä miehistä. Ja tässä on hyvä musiikki. Mä tykkään tästä musiikista. Tämä on hyvä musiikki. Tämä on tämmönen hieno niinku rento musiikki. Tällainen vähän niinku länkkärityylinen musiikki. Ja tällainen niinku maatilamainen musiikki. Voin kuvitella, että jossain maatilalla niinku traktoritten päällä mennään ja radiosta kuuluu tämä biisi. Hei, puhu sille hintti-videolle nyt. Hei. Puhu hintti-videolle. Jos Steve Bueller, no kyllä, minä osaan tehdä ground poundit. No niin, Mario on hyvä, on traktori myös, nyt ajelee niinku... Mä pystyn niin helposti kuvittelemaan silmissäni, että Mario jos jotain traktoria nyt ja... Sä otti yhdellä kädellä siellä niin ja heiluis siinä penkissä niinku, että yeah. No niin, päivää, Ligrerit. Ligrers. Mitäs täältä löytyy? Sieltä on sarvittaja. Hello, Mr. Wiggler. Taju, Mr. Fligler. Tässä, siellä löytyy tollanen. Mut katsotaan, mitä täältä muist löytyy. Hieno kombo. Kolikoita, nam. Ohjain turpa kiinni! Hieno kombo taas siihen. Noniin, hei.
Jes, just saatiin ennen kuin loppus. Ja toikin on yksi tosi hyvä biisi Super Mario Worldista. Ja nyt lennetään! Siinä on seuraava tommonen tähti. Tää on sahoja, ne sahaavat minun juttujan, minun planeettaani kahtia. Voi ei! Älkää sahatko minun planeettaani. Tämä on minulle tärkeä planeetta minun elämässäni. Täältä löytyy, hei putki! Se oli Hungry Luma kans, kato mitä täällä löytyy. Hei, onko se taas tämä näin aikakolikko juttu? Onko se tässä? Onko se tässä? Jeti, tik, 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 tik. No niin, nyt kauhean speedrun. Klik, kluk, klik, kluk. Juokse Mario. Ota kaikki. Siitä niin Klik. Siitä vielä. Yes, hyvä. Hyvä Mario, yes. Hienoa. Sä oot niin hyvä juoksemaan ja hyppimään ja kaikkea kivaa tekemään. Kukas mies sä oot? Hei, sä oot tonnen kolikko Hungry Luma. Okei, otan kaikki kolikot vaan talteen. Mitäs sä haluut? I'm so hungry. Will you give me some? This is so good. This is 17. Okei, 10 tarvitaan vielä. Katsotaan, löytyykö täältä planeetalta 10 kolikkoa mistään. Enää. Täältä ei ainakaan löydy. Siellä ylhäällä on ainakin jotain. Käydä katsoa, ja tossakin jotain. Ja siellä löytyy. Tarvitsee, ei kun mä haluan kolikoita. Kolikoita nyt. I want some coins. Ai, mä sulta saan ainakin yhden kolikon. Hyvä. Sulta saa monta kolikkoa. Viisi enää, no niin. Löytyisikö täältä puskassa jotain? Oo, 2, 3, 4. Yksi kolikko! Ei! Missä minä haluan yhden kolikon vielä? Yksi ainut kolikko, hei. Hei. Puska nyt, hei. Susta kyllä löytyy yksi kolikko. Hei! Ei sitten. Löytyykö sit siitä kolikkoa, jos tästä vähän niinku lasketaan niinku, pyk. Ei löydy kolikkoa sieltä. Löytyykö täältä kolikko? Ei löydy kolikkoa. Ei yksi kolikko. Yksi kolikko, hei. Täällä on nyt pakko olla jossain joku tollanen puu, minkä voi iskeä tai jotain. Hei, tää peli ei oo kiva mua kohtaan. Ei täälläkään sit ollut mitään. Ei, kun senkin mä oon hakannut jo. No ei sitten. Tullaan sit uudestaan takaisin. Boom. No nyt tulee näitä mun lempijuttuja, noita jotka... No niin sit saatais kato. Siitä saatiin niin hienosti. Saatiin nyt se 70. kolikko. Mutta ei riitä aika räkkiä tuolla ennen kuin toi sahatan kahtki. Jano. Sitten menen tänne. Sitten sahatte sen poikki. Sahaa. Jano. Askatuu, jee, janoo, tosi siistiä. Sitten mennään näkkiä ennen kuin nää saa hanaka kivatkin, ai bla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 bl
Too bad, you died because you are stupid. Niin, katsotaan mennä sitten lisää uudestaan. Oh, upsista. No niin, äkkiä, et saa sitä, et saa. Ei. No onneksi niitä elämiä löytyy, niin ei ole mitään vaaraa vielä. No niin, hieno, jes. Hyvä. Ei, älä tipu sinne rako, hyvä. Hieno, jes. Sitten me juostaan, ja nyt saa iso saha, nyt sä et saha mua poikki. Sitten kun sitäkään ei ihan tarkkaan tiedä, mitä noi saha niinku irti. Toi saa varmaan tän, missä mä oon, vai tai sahaks tän irti, en tiedä. Ai, pois nyt sinä mies! Apu! Hui, varmaan tohon pitää osua. Okei, noin liikunnan liikkuu varmaan tän jälkeen. Joo. Jes. Ai huh. Joka lässä se mä tippuisin jonkin kun kuoli. No niin, terve. No voidaan me sulta ostaa yksi tollanen niinku... yksi tuollainen elämäsieni. Vaikka mä en sitä välttämättä tarvi, mutta katsotaan. Koskaan tiiä. Mun on arvo. Oh, so full, but I'm feeling good, I'm doing transform! Link, kiitos. Kiitos, luma. Luma. Mennään tänne näin, mikä näyttää epäilyttävästi palaa sellaista liukupalapeli jutulta.
Ja katsotaan toinen tätä ground poundi. Tähän tehdään kauan ground poundi siihen. Oi oi. Oi oi. Oi no niin, siinä on jes hyvä. Saatiin ne kohdalle, missä on seuraava, mitä me voidaan liikuttaa. Varmaan olisiko tuolla. Joo, kyllä. Hyvä. Kulla. Kulla, kulla. Sitten vielä yksi. Jes, hyvä. Sitten voidaan liikuttaa tätä. No niin. Tung, tung, tung. Jes, hienoa, saatiin palapeli tehtyä. Mikä meidän palkinto? Mikä meidän... Hei, saataks me toukkia syötäväksi? Hei, vähän siisti. Niin, päivää, päivää, päivää. Mä haluan syödä teidät. Ei, ette te saa syödä mua. Mä tapoin sun lapses. Onks se nyt hyvä mieli? Onks se nyt hyvä mieli? Mä tapoin sun lapses. Ui, herra jumala. Ei, puti. Jos olisitte tehnyt ground poundi. Ei. No niin, tuu tänne. Jes, hyvä. No, olipa vaikea. Tähän tarvis niin sitä... Sitä ihmeellistä elkkusientä. Mut kanssa erittäin jännä näkyy, että tuolla on ihan jäätäsi musti aukkoja niinku lähellä toisiinsa. Että... Jännä juttu. Tällainen nopea huomautus tohon, että on musti aukkoja lähekkään aika monta. Päästin taas tänne... tää on ollut erilainen backgroundi, vaan mä luulin mennä takas tänne ihme alamaailmaan. Bling. Jee, kiitos. Kato jotain, niin päästään Advancea. South American, no Advance. Hienoa. Sulki jotain asiaa. Hey, looks like there are a few changes in the world map. Let's check it out. Okei. The game has been saved. Niin, siellä on muutamia changeja. Katos vähän, mitä siellä löytyy. Ai! Niin. Ei se tukkaan vali. Joo. Kiitos, terve. This is the grand world map. With the power of the grand star, we can travel great distances across space and time. Now we can travel between worlds whenever you like, Captain. No, tuosta pääsen ykkösmaahan ja kakkosmaahan, ja siellä näkyy jo kolmosmaa, spoileri, jöö. Käydä sitten ennen kuin mennään uusiin kenttiin, niin käydä hakemassa se kolikko-tähti-juttu täältä näin, niin pian nähdään taas. No niin, nyt saatiin 72 kolikkoa ja siis niinku koko kentässä sai vaan tähän mennessä 102 kolikkoa, niin se on niinku aika kova juttu, että huh, pelintekijät, ootte te olleet kyllä ilkeitä miehiä. No niin kyllä minä nyt syötän sulle 72 kolikkoa. Joku siis 70, yes, I have it right now. No niin, kiitos, nam. But still have fun for now. I think I'm going to transform! No niin, kummasessa planeetaksi sä muutut? Tuleeko hieno planeetta? Sompuu! Se on erittäin söpö puu. Siisti puu. Vähän on kyllä kuihtunut puu, että... Tää ois kannattanut ehkä kastella vähän useammin, mutta eihän se pysty, kun juuret on täällä ilmassa, niin ilma vähän kuivattaa, niin... Kyllä mä ymmärrän, että se on vähän vaikeeta yhden luman niinku kastella kokonaista tämmöstä puuta, kun ei oo mistä mahdollista saadakaan vettä sinne, et... Kyllä mä ymmärrän luma. Tää on vähän vahastavaa. Ja katsokaa, kukas tässä on! Super Mario Galaxy 1:stä tuttu herra vihollinen. Niin päivää... No, Do I missed? Niin, yllätys! Ohi, sori. No niin, terve. Oi, elää nyt vedän mun, on niin hyvä, yes. No niin, mitäs teet, hä? Ai sua siivet, okei. Ti, no niin, hieno. Sitten tiputtaa pommeja ihan samalla tavalla kuin Galaxy 1:ssäkin, hieno. Okei, katsotaan tästä, mennäs tähän näin. Ai, se on, joudun hakemaan tuonne pilvi tuolta äkkiä. Se vähän helpottaa sitä touhua. Noniin, kiitos. Ai se menee, no mennään tänne valmiiksi. Mennään ylös. Noniin, sitä ei osusin, huh. Hyvä. Noniin, vielä tuut punaiseksi, noniin. Noniin. Oh, nam, ne starbitit on hyviä. Niin mennään. Ei. Damn. Tuks takaisin vielä. Oike vähän pilveä lisää. Minä haluan lisää pilveä. Haluan pilveä lisää. No niin. Ei uti, hei se tulee. Ei mä missasin sen. Oi, sori.
Miksi mä sanoin sori, vaikka se tappoi mua? En mä tiedä. Mä tiedän enää mitä täällä tapahtuu. No niin, sitten ei, Ground Poundi nyt ei Mario, perhana sun kanssas. Et sä osaa pelata tätä peliä. Niin, sä tuut sieltä, ei! Ei! Noniin. No ylös vaan näin. Noniin, sit tulee. Kääntyy. Noniin, sitä, ei, kun sä olit vinottain siinä. Okei, uudestaan vaan. Noniin, sit tulee takaisin. Noniin. Jes, hyvä! Papet, liiskataan tollaset tökät. Joo, vähän dörppä naamaa siinä, niin. Ja pilvisellä kivasti hymyilee mulle. Niin sepä pilvisellä. Ja ai voi, pilvi meni pois. Harmi. Tyt. Sain tähden! Ha-ha. Voi että kun on ihanaa. Tullaan taas tänne. Mikähän mä mua edelleenkin. Mä mentäis ainakin kellariin, mutta ei mennäkään. Tyt. Bubaga bubuga booms back. You got some star bits. Mulla on 600 star bitti. Oh yeah. Terve. You know that toad you brought back. It looks like he's moonlighting as some kind of cosmic postman now. No, ai, sen on tullut uusi. Aika kiva. Se oli silloin joku postia meille. Silloin meille roskapostia. Go ahead and humor him. Maybe he's got something for you. Mennään naurattamaan sitä vaan. The game has been saved. No niin, päivää toari. Mitä asia sulla on? Hey Mario, I decided to start getting right mail, and my first letter is for you. Dear Mario, I'm very far away right now, but I'm okay. I know you will come save me. P.S. I've attached something to this letter. I hope it will be useful. Peach! Okay, mitä siellä on? Mä haluun lahjan. Princess Peach is glued a one-up mushroom in her letter. Oh, even as she's kidnapped, the princess is so thoughtful. Well, come see me next time there's a mail trivial. Okei. En mä osaa lausua deliveryä Toadi äänellä. Mutta kiitokset katselijoille, tässä oli tämä osa. Ensi jaksossa menemme mun lempi yhteen, oisko toiseksi lempikenttä koko Super Mario Galaxy 2:ssa voisi olla. Ainakin lähellä, ainakin top 5 menee lempikentissä. Joten tulkaa mukaan ensi kerralla, kun menemme siihen kenttään. Ja siihen asti se on sitten jälleen kerran taas, että hei hei! Super Mario Galaxy! Wahoo!